Jasper Nella. Uuden yläpuolella. Aita altistunut. Voiko tänne mennä, kun me ei tiedetä, mitä toi aine on? Mikäs sun ammatti oli? Pelastaja. No niin. Siellä on ihminen, se pitää hakea sieltä pois. Lupaatte meillekään noin. Kotkan pelastusasemalla moni asia on hiuskarvan varassa. Uusi alkuperäissarja Kotkan pelastusasemasta ja sen ihmisistä vain C-moressa.